Autopirttiralliin viihtymään seuraamme. Tässä tänä päivänä toimii kapteenina isä Jorman poika Jona. Jona Haipakka. Ja minä tässä perämiehenä Martti Ylisakia. Ja toivottavasti tulette viihtymään seurassamme. Ja samalla on tosi. Yes, captain speaking. Niin. Welcome to Autopirtti Rally. Cabin crew, take your door positions. Today the captain is Joni Jorman, son of the Jorman. Ilma on hieman pilvinen. Ja luvassa on jopa 180 tuntia. Kilometriä tunnissa vastatuulta. Joo, paikoittain jopa 200. Paikoittain jopa yli 200 myrskytuulta. Tornadoja oikeastaan. Niin. Saattaa olla myös kuoppia ilmassa. Kyllä. Ja maan perässä. Isä Jorman poika. Kuuluuko? Joo, rusakko kuittaa. Ja. Okei. Koita nyt sanoa rajusti jotakin, mä säädän tämän. No niin, ja sitten jatkuu siitä vasenlainen. Mene täys nyt sitten, äläkä nosta yhtään siihen. Hana! Kiitos, riittää! Onks sä hiljempaa nyt sinä vielä vai et? Paa! Anna nyt sitten mennä! Äläkä nyt rupia puppaamaan tässä näin! Kuuluuko tarpeeksi hyvin vai pitääkö vaan hiljempaa sitä? Kyllä se riittää. Kyllä mä huudan tarpeeksi, pitää vielä vaan palaa. Joo, eikä sun tarvitse muuttaa mitään. Niin ei kun... mennä rupia tässä ainakaan maito olemahan nyt sun kanssa. Oi, ihanaa. Se on ihanaa, kun sä otat asiasta kunnolla kiinni. Mutta se, että niin kun, se mitä mä pelkään, että sulla menee se, että sä tykkäät niin siitä mun huutamisesta, että sä rupeat nauramaan siihen pätkällä. Tiiinkö, että menee herpaantuu? En mä usko, kun mulla menee nuotikki ohi niin vitu hyvin, että... Ahaa, okei, okay. Sä et kuuntele mua vai? Kiitos. Kyllä veri tienosti. Oi. Sä et usko, kun mä nautin. Mä alkaa jo uskomaan aika lailla. Viisitoista, 5, 4, 3, 2, 1, Hana! Ja suoran päässä lähtee sitten nypyrä loivaa oikeaa. Ei näytä pahalta ainakaan vielä. Ei muuta kuin lisää puita vai pesään, sitten vähän katsotaan siitä. Kääntää vähän lisää, ei muuta kuin Hana vaan. Ja vetoa vaan, ja sitten suoran päässä lähtee vasen. Nyt voi viedä sitten johonkin, kääntää vasenta. Katsotaan vähän, käännä lisää vaan. Lisää, hyvä. Ja vetoo vaan. Nyt sitten vähän vauhtia pois ja aukee Hanaa! Ja sitten suoraan päästä lähtee loivaa oikeaa. Ja sitten katsotaan, kääntääkö lisää. Kääntää vähän lisää ja aukee. Vaan vähän ja mulle ääntä lisää. Ja niin, ja pistää päästä lisää tästä oikealta vai? Joo. Ja kun se nyppi siitä oikealle vie vähän. Kuuluuko nyt paremmin? Joo. No niin. Ja nypyn päästä, suoraan päästä lähtee vasenta. Nypyltä kiertää sitten vasenta vähän. Oi. Käännä ja veto päälle vaan. Ja nyppy sitten vielä suoraan. Ja sitten siellä vähän oivasti menee oikeaan. Ja nyppy suoraan, yritä vaan siitä niin. Ja sitten yritä suoraan. Ja nyt katsotaan se tästä mihinkö heittää. Vasenta vie lisää, siitä niin hyvä. Ja suoraan sitten tuo nyppy tuosta noin menee. Kuuleksä hyvin vaan? Joo. Ei mitään muuta, kannattaa soittaa vaan nyt sitten. Ja sitten vähän jarrulle, katsotaan tästä näin mihinkään lähtee. Oikealle vie, ja aloiva on, hana vaan. Ja sitten vasenta lähtee sieltä notkon pohjalta ja kääntää vähän lisää. Käännä vaan lisää, hyvä, sitten menee hienosti. Ja siinä on ensimmäinen 90 piikki, oikea takapiikki. Ja siitä niin hienosti käännä, painu kulmahan ja käsijarrulla. Ja varovasti siitä vaan, ja no niin, ja kakkosta vaan. Ja siitä oikea menee vai loivalle menee. Ja nyt ollaan sitten romut vai perätty koko ajan vain uras. Ja loivalle menee siitä niin ja kääntää vähän
lisää vasenta. Ei voi mitään muuta kun on menee lasia. Siitä me jäädään ja nyt suora päästä lähtee vasenta siitä. Nyt on tiukempaa siitä. Ja ei muuta kuin siitä huomioon nyt ensimmäinen. Ja sitten tästä on nyt tiukka vasen. Tiukka heittää vasen. Tiukka on. Käännä vain lisää. Käännä. Vittu kun auraa. Ja sitten viedään sitten seuraavaa heti. Ja tämä on tiukka tästä näin. Odot tästä näin. Tämä on tiukka myös vasen. Käännä lisää. Kääntää. Ja veto päälle nyt sitten vai. Ja sitten suoraksi ne. Ja pidät tämä romut sitten koko ajan vain uras. Ja siitä on oikea heti sitten pudottava oikea. Pudottava tästä näin oikea. Ei muuta kuin siitä vaan käännä. Aharasta on. Ja vasen samanlainen perähän. Ja veto päälle nyt vaan. Ei muuta kuin uraa vain pehkeen. Ja oikea vie siitä. Ja vasen on. Käännä lisää. Yes. Ja sitten lähtee oikea loivalle. Sitten vasen. Anne meni vielä. Ei ole mikään tämä tästä näin. Käännä lisää. Pidä vain uras. Ja sitten siitä oikeaa. Käännä vain. Pidä nyt nämä romut vain uras. Ja siitä loiva oikea menee. Ylittä vain täys. Ja suora päästä on tiukka vasen. Nyt on tiukka vasen täällä. Kääntää lisää. Kääntä. Ja veto päälle vaan. Ei muuta kuin vedät nyt sitten suoraksi tästä näin. Ja kääntää oikea. Kääntää lisää. Anna mennä vaan. Kääntää vähän vasenta ja sitten oikea siitä perähän. Ei mitään muuta kuin vain nyt kääntää. Ei mitään kuin suoraksi vain menee siitä niin. Hyvä, hienosti tuloa nyt. Ei oo mikään. Sen suora päästä kääntää vasenta. Ei muuta kuin uudas vaan jarrut suoraksi vaan nää vehkeet. Siitä niin mennään vaan hanaa. Hienosti tulee nyt ja loiva oikea siitä menee. Ja vasen siitä. Ei oo mikään muuta kuin vehkeen kulmaa vain. Se kääntää oikea, ei oo mikään muuta kuin mennä vaan. Ja sitten suora päästä lähtee vasentaan. Nyt on huomio tiukka vasen tästä näin. Nyt on pudottava vasen. Veto päälle. Ja oikea tästä näin kiertää talon. Kääntä. Ja veto päälle, hyvä. Ja suoraan sitten menee tuosta noin. Anna mennä vaan vielä. Ja kääntää tähän, kiertää tästä vähän. Lyhyt on vasen. Veto päälle vaan. Op. Yes, hienosti tuloo. Ja siitä vasen, ei oo mikään erikoinen, mutta hana päälle vaan. Ja siitä oikeaa. Ja sitten kääntää se tästä vasenta. Kiertää vähän tänne nypyn jälkeen. Ei muuta kuin vain pidän romut uras nyt vaan. Ja hyvä, hienosti tuloa nyt jo. Niin hiukkoa vasen tästä, jarruta vain uras. Ja veto päälle haukee. Ja siitä lyhyt oikea on. Ja tiukempi vähän. Ja siitä vasen. Vene, loiva se on. Ja nyt suoraksi nämä tästä. Vettä päästä lähtee kääntää vasenta. Ja lyhyt on. Ja oikea lähtee siitä loivana, menee pitkänä. Ja vasenta tulee siitä. Ei oo mikään erikoinen. Käännä vaan. Anna mennä vaan. Hanaa. Ja oikea menee siitä. Ei oo mikään erikoinen muuta kuin yli vaan. Ja sitten tiukempaa tästä. Ja kääntää vaan lisää. Ja siitä on vähän ryvetty. Anna mennä vaan. Hienosti tulee nyt. Ja tiukempaa siitä menee vasenta. Hyvä. Siitä vaan hyvä tatsintunut päällä, ei muuta kuin oikea vai. Kääntää lisää. Hyvä. Ja takapiikki vasen tulee täältä sitten. Siinä niin. Joo, älä mene pehmuuset. Joo. Nyt ollaan sitten isolla tiellä. Ja nyt annat sitten soittaa. Oiva vasen ja menee. Menee oikeasti, menee. Ja siitä oikea lähtee oikealle. Ja sitten varmahan purtaa oikealle. Kääntää lisää oikealle, joo. Ja sitten vie vasenta. Anna mennä. Ja täys päin vaan. Hyvä. Ja sitten lähtee vasenta tuonne ylämäkehen. Ja sitten vähän liimaat jarrulle vasenta vaan. Nyt on tiukempi vähän. Kääntä vaan lisää. Ja vie. Ja sitten oikea perään. Nyt käännään vähän lisää. Ei muuta kulmaa vai vehkeetä hanaa. Nyt annat soittaa sitten. Ja sitten vasenta paat vai vehkeen kulmaa ja veto päälle. Annat nyt sitten soittaa. Nyt ollaan isolla tiellä. Ja sitten viedään vasenta sitten. Ja katsotte sitten vähän tästä päästä, minkämoinen on. Ei muuta kuin hana aukee se! Ja sitten nyppy täys, et sitten nosta siihen niin. Et nosta! Ja sitten vasenta vie siitä, loiva on! Ei! Ja sitten oikea siitä lähtee. Ei se oo mitään muuta kuin vehkeet vai kulumaan. Ja hana anna pyöriäsi sen moottorin. Ja vaan lisää puita pesää. Lisää! Ei! Rock and roll! Ja siitä oikeaa, eikä oo mikään erikoinen muuta kuin vain nyt. Ja niistä tiukempi vasen. Käännä, vettä päälle, Mä käännän! Voi jättä, kun tämä on niin mahtavaa tämä. Älä laukee vielä mä en ymmärrä kuinka lujaa mä tykkään.
siitä viedään oiva oikea. Ja vasenta. Onko mikään? Ei oo mikään erikoinen muuta kuin vehkeet vai kulmaa. Äläkä nyt rupia sekoittamaan sen ratin kanssa. Muuta kuin anna soittaa vaan, vaan kasua. Lisää pykäliä. Ja siitä vasenta vie. Ei oo mikään erikoinen muuta kuin vain siitä sisällä kulmaa vai vehkeet. Ja oikeaa siitä pyytää. Hienoa on tietää. Nautit nyt vaan täysillä. Ja tästä näin vauhtia pois. Ja olet mennä vai mennä lyhyt se on. Ja siitä oikea heti perähän. Valtava pito on kyllä päällänsä. Vittu kun on suuret reikkoa. Soittaa vaan nyt. Ja vasenta vie siitä vähän heittää. Ei muuta kuin vehkeen kulumaan. Nyt se on vähän liian sisällä. Muuta kuin sinne vaan. Ja oikeaa siitä. Ja vasenta. Kekki menen nostamaan siihen niin. Ja sitten vähän vauhtia pois. Jes, hieno se tuli. Voi että kun tämä on mahtavaa. Ja se on muuta kuin. Ei muuta kuin soittaa. Ja siitä vähän vielä. Oi, ja oikeaa menee. Nyt käytään lisää. Veto päälle vaan. Ja vasenta. Ja maali tulee siitä. Jes! Niin mä kysyn, kuka tuli toiseksi. Vittu, kun olisi aivoluudet pyörät, niin se puristuu ihan teräsiähän. Kyllä oli kuule hienoa. Sä et usko, kun mä nautin. Sä et usko. Mä puristelin tätä tiekirjaa. Tarvitko paperia? Tuliks sä jo? Oi hyvä. Niin tuohon pitää pysähtyä. Se on, eikö, eikö rallis pitää tuohon pysähtyä? Paikka, joo, se tuohon pysähtyä tuohon Topille. Joo. Se on kannattaa. Vittu, kun hienoa. Vähän hieno tie, saatana. Kyllä, tuli hienosti. Vähän tuli. Vähän roikkuu tuohon lopussa, mutta yleisö oli siinä. Ei vähän kauas. Kuka tuli toiseksi? Häh? Kuka tuli toiseksi?